Uutisaiheitamme tänään: kansainväliset kauppasuhteet ja nuorten raju kohtelu kurinpitolaitoksissa. Pääministeri Petteri Orpo tapaa Kiinan vierailullaan koko maan poliittisen johdon. Intia kertoo sen ja EU:n päässeen sopimukseen suuresta vapaakauppasopimuksesta. Vanhemmat lähettävät Suomesta somalinuoria ankariin kurinpitolaitoksiin Afrikkaan. Suurin osa Suomen susikuvista on otettu piilokojuilla, koska sudet ovat arkoja eläimiä. Uutisista hyvää iltaa. Pääministeri Petteri Orpo on esittänyt Kiinan vierailunsa aluksi toiveen, että Kiina ja Suomi toimisivat kauppajärjestelmän puolesta. Orpo. Täällä studiossa ei tarvitse kuiskailla. Anne ennustaa pakkassäätä. No niin, päästiin asiaan. Siis pakkassäätä on nyt lähipäivinä. Pakkanen itse asiassa kiristyy ja sää on meillä enimmäkseen poutaista. Mutta jonkun verran lumikuuroja on tullut tänään ja tulee vielä yön aikana. Matalapaine on väistymässä itään ja korkeapaine vahvistuu lännestä kohti Suomea, kun taas Keski-Euroopassa ja varsinkin Atlantilla liikkuu matalapaineita. Sateet painottuvat nyt lähipäivien aikana tänne Kaakkois-Eurooppaan ja toisaalta Länsi-Euroopassa sataa runsaasti, mutta täällä Pohjolassa täällä sää pysyy enimmäkseen poutaisena. Lumikuuroja on tänään liikkunut aika itäpainotteisesti, mutta illan aikana on Pohjois-Lappiin saapunut lumisateita. Tunnissa on kertynyt 5 senttimetriä ja lunta pyryttää nyt lähituntien aikana aivan pohjoisessa. Mutta muuten sää on poutaantumassa, lumisateet vähenemässä. Aivan tuossa aamulla voi kyllä Lapissa vielä paikoin sataa vähän lunta. Pakkanen on kiristynyt, joten siellä on paikoin 30 astetta ja itse asiassa aivan etelän sisämaassa voi paikoin olla parikymmentä astetta, mutta kaiken kaikkiaan pakkasta on, tai enimmäkseen pakkasta on 10 ja 20 asteen välillä. Iltapäivällä on osittain aurinkoista. Tässä lähipäivien aikana pilvisyyden mukaan aina pakkanen vaihtelee. Mitä selkeämpää, sen kylmempää. Jotenka iltapäivällä voi olla 30 asteen lukemia. Keskiviikoksi pakkanen hieman kiristyy ja päivältä pakkanen kiristyy, mutta vielä torstainakin jatkuu poutasää. No niin, kamerat ovat palanneet seikkailultaan taas ruotuun toivottavasti ja kohta urheilua. Vuoden urheilijatittelin voittanut Harri Heliövaara joutuu tällä kertaa parinsa kanssa pettymään Australian avoimissa. Joo, kyllä, mutta onneksi vuosi on vasta alussa, joten sankaritekoihin on vielä Heliövaarallakin aikaa. Atlantin tuolla puolen on viritelty hyvää kuntoa helmikuun suurtapahtumiin. Presidentti Trumpin agenttien kovat otteet ovat tallentuneet Minneapolisin asukkaiden kameroihin. Selvitimme, mitä videot ja kuvat paljastavat Yhdysvaltain maahanmuutto- ja tullivirasto ICE:n toiminnasta. Juttu verkkosivuillamme ja Yle-sovelluksessa. Uutisista näkemiin.